omat lapset on liian vanhoja teletappiasioita tutkimaan ja omat lapsenlapset ei kovasti niitä katsele vielä. Tietääkseni teletappi-ilmiö on vähän outo mulle, mutta jos se tarkoittaa semmoista tietynlaista asioiden toistamista tai jotain, niin vertaus voi olla paikallaankin, koska itsekin löydän itseni siitä toistajien joukosta ja vanhojen asioiden muistuttelijoiden joukosta. Mihin asia on pettynyt tuossa budjetissa? No tietysti kaksi perusasiaa oli. Toinen oli nyt sitten tämä Sarkolan vesijohto, jota ei jaksettu nähdä, kuten tuossa puheenvuorossakin sanoin, niin semmoisena tulevaisuuden investointina, vaan pitkän veivaamisen jälkeen asia ikään kuin hylättiin ja samalla hylättiin sitten 250 000 euron ELY-keskuksen avustus tälle asialle ja se harmittaa ihan todella. Ja tässäkin sanon sen, että pitäisi ajatella asioita uudella tavalla sillä tavalla, että pelkän vesijohdon vetäminen olisi nopeaa ja halpaa. Ei tarvitsisi painevieraita ja muita. Se semmoisen kakkaveten kuljettaminen putkia pitkin tuolla maaseudulla, niin ei se nyt hirveän älykästä välttämättä ole, mutta se on kytketty näihin asioihin niin vahvana, että tämän seikan muuttaminen on aika vaikeaa.